Sitten jos haluaa ihan kokkivinkin pihvin paistamiseen, niin otan tuot vähän tuota voita ja lusikoidaan tuohon pihvin päälle sitä, niin tämä kuuma voi, öljyseos vielä kypsentää ja ruskistaa tuota pihviä tuosta päältä. Ja samalla tämä voi jäähtyy ja tämä alkaa vahtoutumaan enemmän, niin silloin syntyy taas paljon lisää makuaineita ja pihvistä tulee hyvin herkullinen. No niin, tässä on täydellisesti paistettu pihvi. Ei muuta kuin vedetään viipaleiksi. Nätin pinkki sisältä ja bon voyage.